Tämä on Pilalla, korkeaotsainen keskusteluohjelma, jossa joka viikko kolme kahvittelijaa kertoo, mikä heidän mielestään on mennyt pilalle. Tällä viikolla vinetetään tietämättömyyden esittämisestä ja somevideoiden feikkiydestä. Lisäksi saadaan tietää, mikä vieraallamme on hätänä. Vieran kanssa me myös äänestetään, oliko viikko pilalla vai ei, ja lopussa paljastuu yllätyspalkinto. Tervetuloa siis tämän kahvipöydän ääreen. Viikon vieraanamme on somepersoona Sini Laitinen alias Papananaama. Laitisen ylitsevuotava ja räiskyvä persoonallisuus on tullut kansalaisille tutuksi hänen YouTube-videoidensa kautta. Laitinen ei pelkää ottaa kantaa ajankohtaisiin puheenaiheisiin tai provosoida silloin kun provosoiduttaa. Mutusteltaviksi meille myönnetään Marie Keksejä. Hei, kiitos Sini, kun saavuit pöytäämme. Ihana saapua. Tämä on mun lempiohjelma YouTubessa, joten oli mukava. Mä pyysin sitä sanomaan ton. Sini, surettaako jokin seikka sinua sangen sähkästi? No, minun mielestäni neuvominen on pilalla. Neuvominen? Kyllä, siis tiedättekö, kun jos julkisesti harrastaa jotain, niin ihmisillä on hirveän kova tarve tulla kritisoimaan, neuvomaan ja kertomaan kaikki, mikä siinä tekemisessä on tehty väärin. Okei. Tämähän on iltapäivälehtien ja lifestyle-juttujen kanssa niin kuin ihan peruskauraa nykyään, että otsikoidaan. Oletko tehnyt tämänkin aina väärin? Mm. Kyllä. Niin nyt tämä kohtaisi, että sä oot tehnyt jotain väärin, ja tämä muuten sua ottaisi päähän. No kun mä en mun mielestä tee asioita väärin, mutta kun mulle tulee viidestä eri lähteestä, sanotaanko vaikka, että mä aloitan käymään salilla, niin sitten mä sanon, että mulla on vaikka kaksijakoinen treeni, niin sitten joku tulee sanomaan, että itse asiassa pitäisi olla kolmijakoinen treeni. Ja sitten joku toinen tulee sanomaan, että ei pitäisi käydä salilla, vaan olla tämmöisellä Warrior Booty Murder Campillä. Ja sitten joku yksi tulee myymään lisäravinteita. Ja sitten mä oon silleen, että nämä kaikki tiedot menee toisiaan vastaan. Ja sitten se vie mun kaiken motivaatioon ja mä en aio tehdä enää mitään, koska mulla on semmoinen olo, että kaikki mitä mä teen on väärin. Ja sitten se tappaa mun aloittelijan motivaation. Morjepo, ehkä eniten semmoinen passiivis-aggressiivinen neuvominen. Mm. Että ei tulla neuvomaan, vaan tullaan selän taakse sanomaan, että ai sä teet sen tolleen. Terveisiä graafikoille. Nykyäänhän puhutaan siitä, että on hirveästi tietoa saatavilla. Se muodostaa tällaisia informaatiokuplia ja yhteiskunnallinen keskustelu vaikeutuu. Niin mä väitän, että tämä vaikuttaa myös tähän niin kuin ihan arjen jutusteluun. Että meillä on tällaisia arkitiedon informaatiokuplia, että kaikki voi valita jonkun oman blogigurun tai self-help-oppaan, minkä mukaan mennään. Joo. Mulla on muutenkin silleen hot take siihen, että mun mielestä rakentava kritiikki on ärsyttävää, koska mä olen itse niin super ylianalyyttinen ja neuroottinen, että aina kun mä teen jotain, niin mä tiedostan niin kuin ehkä 90% tapauksista, että tässä on nyt jotain korjattavaa. Ja sitten kun mä saan sen kommentin siitä, kritiikin siitä, niin sitten mulla on vähän semmoinen olo, kuin jos mä olisin laittamassa tiskejä koneeseen, ja sitten mun äiti sanoi, että laitatko ne tiskit koneeseen, ja mä siellä olin laittamassa, mutta itse asiassa nyt en kyllä todellakaan laita. Niin. Että kun ihmiset kommentoivat mulle, että mulla on huulipunaa mun hampaassa jossain videolla, niin mä olen editoinut sitä videoa monta tuntia, mä olen ehkä saattanut nähdä sen. Mutta onko sulla mitään tällaista omaa ohjenuoraa, minkä mukaan sä elät? Mulla on kyllä vähän se, että kun mä tiedän, että siitä vaikka tulee jotain kommenttia ja mua ei kiinnosta niin kuin kuulla se kommentti, niin mä vaan on katsomatta sitä. Että mä vaan läjäytän mun paskat pöytää, ne on siinä, ne haisee. Ja muut saa sitten näykkiä sitä. Ja mä oon jo lähtenyt muualle. Sä oot niinku log out. Joo. Toi on hyvä tekniikka. Musta tuntuu, että se on ainoa tapa, millä mä voin puhua semmosista vähän niinku isommista aiheista tai semmosista enemmän kiistaa antavista aiheista. Että sitten, että jos joku nyt haluaa sanoa mulle, että mä oon väärässä, niin hänellä on siihen oikeus, mutta päätin olla katsomatta. Perinteisesti hän on ollut kolme aihetta, mistä saa varmasti riidan aikaiseksi, kun niistä puhuu, eli UPS, uskonto, politiikka, seksi. Ei, mä itse asiassa uskon aivan, siis noi kolme on sellaista tosi vanilla tier shittia. Mä uskon niin kuin, että on LLL, eli liikunta, lapset ja lemmikit. Niistä, jos sä kerrot, että miten sä teet yhtään mitään niihin liittyen, niin siellä on aina joku sanomassa, että sun lapsi kuolee, sun koira kuolee, sun nilkka nyrjähtää ja säkin kuolet. Ehkä tää neuvominen nyt, minkä sä toit meille tähän pöytään, on suurin syy siihen, miksi mä en itse käy salilla ikinä. Ai se on se syy. Se on se syy. Eikö se ookin näin, jos mä menen salille? Niin siellä tulee joku sanomaan katsomaan, että ai, ja sä rikot sun selän, jos sä mustelet noita tolleen. Mä mieluummin rikon sen mun selän, kun kuuntelen tuntemattomia neuvoja. Antakaa mun rauhassa oppia kantapään kautta. Siis nimenomaan, jos ihmiset vaan jättäis toisensa rauhaa, antais toisensa kuolla ja hiero elohopea kasvoihinsa, niin kaikilla olisi vaan paljon kivempaa. Oikeasti, jos mä haluan, että joku tulee nipottamaan mun kaikesta tekemisestä, mä sitten maksan jollekin ammattilaiselle, joka tulee katsomaan, että nyt on kyllä varpaat vähän vinossa, niin, kun nostat noita painoja tuossa. Nykyään ei ole enää mitään semmosia yleispäteviä neuvoja, että noudata näitä, niin elät oikein, vaan jokaisella on joku
oma, minkä voi valita, mikä sopii just sattumalta siihen omaan elämäntyyliinsä. Millä voisit dumaa muita? Kyllä. Ai sinäkö syöt vielä hiilihydraatteja? Joo, hiilihydraatteja. Itse asiassa. Pitäisikö meidän äänestää tästä aiheesta, että miten se maailma nyt tällä hetkellä makaakaan neuvomisen suhteen? Kyllä tämä on pilalla, niin kuin sanoit, että kyllä tutkittua tietoa ja faktaa kannattaa ottaa vastaan, jos joku tulee niille neuvomaan, mutta pitää pitää tämä oma harkinta mielessä, että mistä tämä on nyt tullut tämä oppi. Toivo. Kyllä se neuvominen on minunkin mielestäni pilalla. Et jos mä haluan neuvoja, niin mä soitan vaikka teleoperaattorin asiakaspalveluun ja kysyn sieltä, että mitä mun pitäisi tehdä mun elämällä. Sini. Kyllä on neuvominen pilalla. En halua kuulla muiden neuvoja tai mielipiteitä ikinä koskaan. Terveisiä kaikille. Ei tarvitse auttaa. Tässä viime aikoina on näitä julkisuutisia isoja. Oletteko huomannut? Kobe Bryantin kuolema, Jörn Donnerin kuolema, myös tämä iso huumekeissi. Mä oon nyt lukenut näitä julkisjuttuja ja niiden kommentteja tuolla nettisivuilla. Niin mä siellä osuin silmäni tällaisen pilalliseen ilmiöön. Se on tällainen tietämättömyyden korostaminen, mitä ihmiset tekee, varsinkin kun julkiset on kyseessä, että minä en ole tollaisesta ainakaan kuullut ja miksi siitä kirjoitetaan. Onko sä sinne huomannut? Joo, aina kyllä Twitterissä, kun on joku tullut Suomeen tai Iltalehden kommenttikentissä, Ed Sheeran tulee Suomeen ja sitten Rauno-Petteri Lapualtaan, että no en kyllä tiedä, että kuka hänkin on. En ole kuullutkaan. Se on just tällaista julistamista. Ja mä sanoisin just tämän niin kuin edesmenneen Kobe Bryantin osalta varsinkin, että se on niin pitkään ollut se superstara, mikä se oli, että jos sä et tiedä sitä, niin eikö se vähän kerro jo sellaista niin kuin laput silmillä elämisestä? No kun mun mielestä on tavallaan ihailtavaa se semmoinen niin kuin, semmoinen harhaluuloisuus, mitä nämä ihmiset niin kuin harrastaa, kun ne on silleen, että no en todellakaan tiedä tätä, eli implikoin, että hän ei ole kyllä yhtään kukaan, mikä silleen tavallaan sä yrität viestittää, että sun se yleissivistyksen taso on just se absolute blueprint, johon kaikki muu perustuu. Eli jos hän ei tiedä, kuka on Kobe Bryant tai Ed Sheeran, niin onko hän sitten oikeasti julkis? Toisaalta sehän on myös ihan luonnollinen kehityskulku, että maailmassa on nykyään niin paljon enemmän kaikkea, mistä ihmiset on tosi kiinnostuneina. Ja on ihan ok olla tietämättä joitain asioita. Esimerkiksi en mäkään tiedä K-popista yhtään mitään. Mitä? Kyllä joku mikä BTS, eikö se vähän yleissivistystä? Mutta yleissivistyskin on vähän suhteellista. Että se mikä on vaikka Japanissa tosi iso juttu, niin eihän niin kuin amerikkalaiset välttämättä tiedä. Alphaville on tosi iso Japanissa. Haha, hauskan letkautit. Mutta mun mielestä olisi tavallaan ihana, että toi sama niin kuin asenne tulisi semmoisiin normaali-uutisiinkin. Että just se Rauno-Petteri Lapualta on silleen, ai että tämä koronavirus jyllää vai no en ole kyllä kuullutkaan tällaista, tuskin on hirveän iso juttu. Mä jotenkin niin kuin, mä vähän kadehdin sellaista niin kuin elämän asennetta ja välillä mä itsekin toivon, että mä en tietäisi kuka Ed Sheeran on. Ja siis mä en oikeasti tiennyt kuka oli Kobe Bryant, mä vaan, tiesin, että se oli se äijä siitä GIFistä, joka oli vähän aika sitten sillä lailla viraali. Okay. Tässä on mun mielestä kyse myös jonkinasteisesta yhtenäiskulttuurin murtumisesta. Että ei ole enää niitä koko kansan silmää tekeviä, jotka kaikki tietää ja kaikkien pitää tietää, että ymmärtäisi jotain yhteiskunnasta. Maailmassa on liikaa tietoa ja en minä kyllä jaksa kaikkea sitten sitä itseeni ammentaa. Tämä nyt vaan jotenkin ärsytti mua tämä juttu, mutta voidaanko me äänestää, niin mä kuulen nyt teidänkin mielipiteen. Totta kai, aloitan itse, jos sopii. Mun mielestä tämä on kyllä pilalla, kun sellaisessa aikansa seuraamisessa monialaisesti ei ole mun mielestä mitään väärää, niin mä en ymmärrä, minkä takia sitä pitää tulla huutelemaan, että pitäisikö tämä muka tietää. Niin on sehän kiva tietää. Mitä mieltä sä toivot? Kaikista huolimatta tämä on mun mielestä ihan ok. Nykyään on paljon enemmän kiinnostuksen kohteita kuin koskaan aikaisemmin, ja ihminen voi valita ne, mitkä sitä oikeasti kiinnostaa, toisin kuin silloin, kun TV-kanavia oli yhtä monta kuin saksoja. Sini. Mun mielestä on ihan ok, koska mun mielestä on ihana ärsyntyä semmosista suht harmittomista, mutta ärsyttävistä jutuista, joten mua ei haittaa, että boomerit pönkittää niiden omaa sellaista uugeuttaan sillä, että ne ei tiedä, kuka kukin on. Aina kaikki on mun kanssa eri mieltä. Kuulitteko te sen jutun, kun viime viikolla yksi tosi suosittu tubettaja kertoi tosi koskettavalla ja aidolla videolla siitä, että miten sen tyttöystävä oli menehtynyt traagisesti, ja se kertoi sen niin kuin tarinan juurta jaksaa, niin se oli todella aito ja koskettava, paitsi että ei ollut. Se oli ihan täyttä potaskaa. Se oli vaan huijausta. Että se ei ole kuollut ollenkaan. Niin ei. Se oli petku huiputusta ja se oli temppu, jonka tarkoituksena oli saada säälitilaajia sen tube-kanavalle. Ihmiset seuraa kaiken maailman somejulkkiksia sen takia, että ne on aitoja. Ja niin sanottu aitous, mitä netissä esitellään, on kuitenkin tarkoin suunniteltua performanssia. Ja sen takia mä väitän, että somevideoiden aitous on pilalla. Sini, tunnistatko sä tämän ilmiön YouTubesta? No tavallaan joo, mutta kun mä olis kiinnostaa, mikä on sitten se aitouden konsepti.
että niin kuin, mä itse seuraan lähinnä silleen Suomi-skaalalla, että sitten noin jenkkien noin jutut menee yleensä vähän niin kuin yli kaikessa. Että myös Suomessa ollaan semi niin kuin aitoja, mitä ikinä se sitten onkaan. Somettajien aitous oli huipussaan. Joskus vuonna 2016, kun kaikki laittoi niin kuin kosteimmat illat Snapchattiin, mä oon nähnyt niin monet puskapissit sun muut sieltä niin kuin sinä vuonna, että niin kuin mä en voi uskoakaan. Ja se oli niin kuin tavallaan se aidoin meno. Kun tämän voi tavallaan nähdä niin, että jotta sä voit esittää aitoa videolla, jos sä saat aito, niin sun pitää kuitenkin tavallaan järjestää se tilanne, että nyt mä meen tähän näin ja mä oon nyt tää aito. Tänään en laita meikkiä. Siis tietoisuus pilaa aitouden. Heti kun sä tiedostat, mitä sä teet, niin se ei ole millään tavalla aitoa. Ja me kaikki näytellään koko ajan. Jean Baudrillard ajatteli, että todellisuutta, niin kuin oikeaa olevaisuutta, ei ole oikeasti olemassa, vaan mutta meidän pitää silti esittää, että todellisuus on olemassa, että elämässä olisi mitään mieltä. Se on totta. Me eletään performanssissa. Jos miettii, että ihminen haluaa olla kaikista aidoimmillaan, niin sittenhän se vaan juoksisi niin kuin karnaalisten mielihalujen perässä yms silleen välittämättä mistään muusta kuin omasta nautinnostaan ja sen maksimoimisesta. Eli tavallaan tässä teoriassa kaikista aidoin tubettaja olisi semmoinen, joka tekee edelleen pikamuotihauluvideoita. Mutta voidaanko me yhdistellä nyt siihen tulokseen, että aidointa somevideo sisältöä on ne venäläisten autojen konepeltikamerat, jotka kuvaa sitä liikennettä ja sitten sattumalta jotain hassua tapahtuu. Tai valvontakameravideot. Nämäkin. Voitaisko äänestää tästä? Mennään vaan. Mun mielestä somevideoiden aitous on kyllä ihan ok, koska se dokumentoivan kuvaamisen suhde todellisuuteen on kyllä hankala, mutta se on aina hankala, joten se on niin kuin väistämätön ongelma. Tämä on mun mielipide. Mitä meillä toivoo? Somevideoiden aitous on pilalla. Showpainissa on tämmöinen käsite kuin kayfabe, joka tarkoittaa sanatonta sopimusta yleisön ja esiintyjän välillä, että yleisö tietää sen olevan showta, mutta jotta ne vois nauttia siitä, niiden pitää hyväksyä se, että tämä on vain esittämistä. Ja meidän koko yhteiskunta on nyt yhtä isoa showpaini. Sini. Mä sanoisin, että se on ihan ok, koska aito aitous on mahdottomuus taltioida. Nyt kun saatiin nämä viikon puheenaiheet käsiteltyä, niin on aika paljastaa viikon palkinto! Sini, ootko sä valmis? En. Anna tulla. Koska viikko oli ihan ok, tämä pilallinen palkinto jää mysteeriksi ja saat ylellisen palkinnon, joka on Runebergin torttuja. Siinä ole hyvä, Sini. Kiitos, mä vihaan Runebergin torttuja. No, siinä niitä nyt kuitenkin on, kaksin kappaleen. Sini, haluaisitko lähettää terkkuja? Totta kai. Tuohon kameraan, ole hyvä. Terveisiä Alaskalle, muista käyttää huulirasvaa ja tiedoksi myös, että mä myyn mun imuria, saa laittaa DM:ää Instagramissa. Kiitos Sini, kun kävit ja kaikkea hyvää ja onnea imurikaupoille. Kiitos paljon. No, nonni. Se jätti nuo tortut. Joo. Ja seuraavaksi ilmoituksia. Kommenteissa nimimerkki Aleksi pohti, onkohan luottoluokittajien luotettavuusluokittaja ammatti. Oli miten oli, näin on. Olemme saaneet postikortin Tukholmasta. Aliisa, Anni, Jussi ja Hanna kysyvät, mikä on teidän mielestä kaikkien aikojen incel-hetki? Varmaankin se, kun lumi teki inselin eteiseen. Mikäli sinulla on ilmoituksen arvoista ilmoitettavaa, ilmoita ilmoituksesi joko YouTuben kommenttiosiossa tai lähettämällä postikortti ruudussa näkyvään osoitteeseen.